korkea tuli saada, että mä saan kuitenkin mennä ympäri. Näin tänne paamu. Kastua. Tekee vain, että vesi kuumuudessa voisi kutistaa. Pitää vanuttaa siihen niillä raakallisesti niinku. Ei vain siitä korsi näin hillakkaisessa teippi het pyörittyy. Kuinka sanoo, pusertuu näillä ihan vain painelle. Tää on joka puolelle. Tässä kun on tämä ikuinen tuossa minulla on niin kuin virheen. Mitä ottaa tämä? Tämä mienti mitä varten on vaan sanoa. Lihoa vähän. Lihoa varten, niin? No tämä minulla on niin näillä vain taputat. Lihoa kun ei ole, niin on metsässä tossa. Tätä vain taputat. Näin, hop. Näillä. Sitten näin jotain, ei ole paha mielestiin. Sitten näin levität häntä kierrosta. Näillä. No voit sinnehän sitä mennä. Se nyt ei ole. Ja tuossa on vähän. Sieltä näinkin. Se paksut kohdat sitten samalla. No jotta tossa niin ei kovin hyvin tuossa tulee niin semmoinen paksumpaa. Noin niin sen levität siellä tuli suoraksi. Ja sitten näillä. No, siitä kantapohja. Sitten tuosta mennään hasetaan. Emä Marjon survo, kun tossa on survoama. Näin tuloa, niin. Sitten mä tää panemme näin. Ja sitten jotta ylissä näin korin tuossa. Paha mielistä tänne lyödään, niin näin laitan. Näille. No, johdat tuluu tässä. Tässä miten on. Kaunis niitä. No? No voit. No. Nyt täältä samalla kiinnostaa. Ollaanko koittavan? Ollaanko yhdenmoiset? Tämä on suurempi. Tämä on suurempi. Mitä sieltä? Tak. Nyt voit katsoa näin.
Joko sulla valmiita? Nyt pitää laajat tämä asettua kuin niin laajat leikat. Katsi tässä meillä on. Teillä on mitallekin paperiliiväitä. Katsi tässä on jet. Nolla. Nyt se pitää nyt leikata. Leikata pitäisi varovaisesti kun leikata. Näin niin. Kauniiset laajat. Tästä pitää mennä vielä leikata silloin, niin? Katso, nyt tuolla. Ei, just ei. Tässä katso, tämän pitää leikata. Leikataan tästä päin lähtien, niin? Näin. Niin, ja mä tulen. Äijänota. Sillä ei ole. Ei pitää ei ole tuossa. Näin, niin? Tästä vulkausta pitää leikata, ei? Sitten voitko siitä leikata? Ei sitä voit leikata, no siitä parempi olisi nyt leikata asettua kai. Näin. Tämmöistä päin ei. Tää, nyt tämän pitää silloin leikata. Niin? Tak, nyt me laitamme semmoisen keinon. Panemme säkin näin. Panemme tämän jalsin tässä noin. No. Pitää tästä leikata vielä. Ei tarvitse. Ei. Näin. Näin, niin? Oikein hyvä. Toinen koittelen. Näin. Otetaan pesemme lämpimässä vedessä. Niin, mä tilottuu näin. Painelemme. Panemme noin. Panemme noin. Noin. Sitten pyöritämme näin. Tässä niitä vanuutamme tuossa. Sitten oikein luttoille näin vanuu. On härkkäpänä. Otetaan toisen kylinä. Levitämme näin. Tämä pitää asettua. On ne myös äissä. Siis mä tein noita meitä olemme korjaa hyvin tällä kettu. Kantapia, no. Tämä on niin kuin alhaksi. Niin? Näin. Mennä tuossa.
Ei. Kelikat. Ei. Nekään pienennämme kokonaan. Näin. No tuleeko tästä nyt tokkoa? Ei tässä ole kovin hyvä. No näin. Näin. Sitten noin. Näin. Niin. No, mitä kanssa toi? Sitä väntoja. Kuule kanta pohja, miksi ei ole tullut? Näin. Niin. Usan tää Venäjällä niin muitti on takata niin. No. Tässä nyt nämä tultitöppöset tämmöset. Tässä tämmöset tossut, töppöset. Tapuset. Kuotantsat. Tapuset. Kengään. Tossumpiet. Ottamalla tossumpiet. Tässä näin tämmöset. Nämä nyt kuivetaan. Sitten pitää tämä koristuhusmilli. Härkin. Tästä tämä härki on liikkuu suuri. Tähän panimme näin. Ja tämä härkki on tämä Rumiiniasta. Tämä on Bulgariasta tullut. Tässä on oikein hyvä näitä kuivattua. Tää kun asetaan tämän. Ja tämän tähän asetaan. Kuivella lämpiä. Nämä tässä kuivetaan. No sitten kun ehkä tippuu vesi. Tippuu vesi. Anna näin. Näin. Ja tämä kanna näin. Tää vesi tippuu. Aha. Sitten jo kuivetaan. No kuivetaan hyvin täysin. Monta tuntia? Tämä pienellä huomenna vielä. 2 päivää, puoliset päivää. No sitten kun kuivetaan tässä. Sitten kun kävelet tässä. Tämä otat kotiin tästä. Sitten tuossa näin. Silität. Nyt sehän sitten aina sitten kun kuivaa ihan siinä vanu tuottoa näin sitten. Näin laitat. Sitten on hyväksi näin. Sitten tuossa kun astut tuota toisen samalla siinä.